No mitä? Ei oo tekemistä. Sitä mäkin. Mennäänkö sitten pihalle? Miksi sä et ole heti sanonut? Mennään vaan. Okei. No niin, mitä pitää pihalla tehdä? En mä tiedä. Sä ehdotit. Mut sulle kävi. Niin. Hei, kato, tuolla on jätskikioski. Tai tuolla on täti, joka myy jätskiä. Mennäänkö sinne? Okei. Tulkaa nostamaan lapsukais. Okei. Me voitais ostaa tää. Paljon tää maksaa? 5 euroa. Tässä näin. He luulivat, että se on jotain tavallista jäätelöä. Mä kävin ostaa tällaisen jättijäätelöjutun. No sit näyttää aika hyviltä. Niinpä. Mitä meille tapahtuu? Kuulkaas 30 minuutin ruokamyrkytys.